tapahan kerran vilustuin, kun viimeks avannossa uin. Sain ensin nuhan tuost, ätsi, ja sitten ischias, ihi. Oi, oi, miten se vihloo. Niin luokse reumalääkärin, mä oikopäätä lenkkasin. Ja kysyin, millä saada vois tän ilkeen ischiaksen pois. Sillä totta heikkarissa poishan se pitäis saada. Vois uskoakko korvia, hän käski jitterbukkaamaan. Ja sambaamaan ja hummaamaan, kuin ei ois ischiasta ollenkaan. Ja otti tietysti 500 sen. Ja tangon tahti kuulemaan, ois myöskin lääke oikea. Mut on se hieman höpsöä, tanssia keho jäykkänä. Vai mitäs neiti arvelee? Ah, neito kaikkein kaunehin, mä varpaillemme astahdin. Se ischiaksen syytä on, ja alkusyy on avannon. Onkos neiti koskaan uinut avannossa?